Tervetuloa ottelujälkeiseen lehdistötilaisuuteen täällä. Matsi on päättynyt ennen maajoukkuetaukoa. FC Lahti IFK Mariehamn päättyi Lahden 3-1 voittoon ja IFK Mariehamn päävalmentaja. So Lucas, how was the game? It was first 1-0 for you and of course disappointing result for you. So what do you say about the match? First and foremost, congratulations for the 3 points to Ilir and to FC Lahti. They deserved possibly the points today because in first half we have a lot of problems. They double up on their left hand side and that puts us in a bad position. We knew that their left side was going to be the strong one, but we weren't able to stop that. And we get the goal in, but they have a lot of more pressure. I mean, we have so many players in front of the ball, so it's hard to create something special, but they're through, there's a post and so on, but I think our back line is defending the box brilliantly the first half, and then we get in a lead. And then we correct a couple of things in halftime, which means that we have a brilliant opportunity for first 15 minutes to actually win the game. Deservably or not deservably, I don't care, because that was the moment that we could win it. And then there is a situation where they score a 1-1, and then they have the momentum. They are strong. They have the same kind of sense of direction that we have. They showed it better today than we did, and they get in the 2-1. After that, we need to do something. And I think our last minutes are good as well. We make problems for them with our big push, but we were not able to create the goal scoring opportunity to give us the equalizer. You're fighting to get in top six as quite many team right now, so I think this break that is coming and starts right now is very important. How you're going to use it? I think it's important for all the teams because I mean the game schedule is a real challenge. I like challenges, so I'm not complaining about it. I think it's a great opportunity for the players to test their limits, for us to test how much we can push them. But after these six games, I think a rest is well needed. So we're going to be off for a couple of days, and then it's back to hard work again. Thank you very much. Thank you. Ja sitten FC Lahden päävalmentaja Ilir Cen, eli onneksi olkoon. Nyt tuli voitto kotiottelusta ja loppujen lopuksi aika selkeästi 3-1, vaikka peli ei tietenkään ollut helppo, niin mitä sanot matsin jälkeen? No, tyytyväinen 3 pistettä ja eka puoliaika. No, toki Mariehamn on vähän muuttanut oma pelityylinsä tai tapansa, että siellä puolustus tai linjojen välissä ei ollut niin paljon tilaa kuin viimeksi ja niiden kotona. Me emme päässyt sinne niin paljon, mutta kumminkin löydettiin ne mahdollisuudet, mutta ei oikein onnistuttu. Tuntui, että välillä ei nähty toistemme liikkeitä, välillä reagoitiin vähän myöhässä, mutta ne saatiin vähän muutettu muuttamalla vähän ryhmitystä toisella puolella aikaa. Vähän harmitti se maali, mikä tuli. Ei saatu purettu kunnolla se pallo siitä boksista ja pääsit kasan edestä vetä takakulman. Ja muistin mukaan niillä ei ollut muita konkreettisia maalipaikkoja. Sitten toisella puolella piti vähän nostaa, vähän linjojen välit kasvoon, mutta me oltiin kumminkin vähän vaarallisempia. Suoraviivastettiin peli ja saatiin maalipaikkoja riittävästi, että peli tuli meille. No kuin hyvä voitto tämä oli niin sanotusta 6 pisteen ottelusta, kun tosiaan vastustaja menee 1-0 johtoon ja aina kun semmoinen tilanne tulee, niin asiat vähän monimutkaistuu, niin pidätkö tätä voittoa arvossa? On tämä erittäin arvokas voitto, että jos me ollaan aikaisemmin tapioasemalta, johtoasemalta vähän sulateltu, niin nyt nousti rinnalle ja vahvasti siitä päättäväisesti ohi, niin tämä on hyvä merkki joukkueen kypsyydestä ja tarmokuudesta ja kyvystä taistella toistemme puolesta loppuun asti. Erittäin tärkeä voitto ja varsinkin nyt loma-alla. Tämä on 6 pisteen peli, mutta siellä on paljon pelin sisällä asioita, mitä meidän pitää pystyä parantamaan nyt tämän loman aikana. Tai mutta tauon aikana. No mites tauko tosiaan tullaan käyttää? Kaveri sanoi, että pari päivää nyt lepoa, koska on ollut niin kova otteluruhka, niin mitä tekee FC Lahti? Meillä on myös muutama päivä tulla olemaan tauko ja sitten ensi viikolla painetaan töitä hyvin kumminkin järjellä, että tästä tämä kausi on ollut aika raskas henkisesti ja fyysisesti, niin nämä pitää pystyä käyttämään fiksusti nämä tauot otteluista sillä lailla, että ei laske tasoa, mutta ei rasita väärällä lailla. Just näin. Kiitoksia ja tosiaan sitten taas palataan, kun pelit jatkuu. Kiitoksia.